jälkikäteen. LähiTapiola tuntee kotien riskit. Saat nyt 30% alennuksen kodin irtaimiston vakuutuksesta. Lue lisää lähitapiola.fi. Palvelun tarjoajat, LähiTapiolan alueyhtiöt. LähiTapiola, samalla puolella. Näin joutuu oikein niinku paneutuu. Ja Keijo kysyykin. Ei välttämättä se sama Keijo kuin se, joka kysyi viime viikolla. Mutta Enisen Fei, kumpi on mukavampi? Mukava mökki vai ei niin mukava? Tossa pääsevää, tossa pääsee suoraan keskustaan. Tossa teet oikein. Mitä useampi on rautanetti, sitä mukavampi mökki sulla. Ja se vasta mukava. Keijo, mene mukava rautanetti ja hae kaikki mukavaa mökille. Sadan metrin jälkeen käänny oikealle. Käänny oikealle. Koppulantie. Tästä me mennään sit Kokkolaan päin. Tää on ihan hieno takia. Se on varmaan toimitettiin voimalaan.
jossain energian kaukolämpövoimalla. Miten vakavia tai millä keinoin aiheutettuja uhrien vammat ovat rikoksesta epäilty. Mennään tuonne ylös. Hänen kuolemansa tonne ei saa ajaa, toi on vaan jalankulkija. Liittyvän rikosta. Mä oon ajanut kartalla. Oli poliisi lauantaina alkuvaiheessa. Mastorakennelman alle. Tutkinnan johtaja, ylikomissaario Ilkka Piispanen kertoi STT:lle, että rakennelmasta puuttuivat haruslangat, jotka vaaditaan tietyssä mastokorkeudessa. Maston tarkka korkeus ei ole vielä selvillä. Onnettomuustutkintakeskus kirjoitti eilen viestipalvelu X:ssä tehneensä poliisin kanssa tutkintaa tapahtuma-alueella. Piispanen sanoo tutkimusten jatkuvan todennäköisesti maanantaina. Venäjä sanoo tuhonneensa 36 Ukrainan lähettämää lennokkia maiden välisen rajan tuntumassa. Venäjän puolustusministeriön lausunnon mukaan maan ilmatorjunta tuhosi suurimman osan lennokeista Kurskin ja Lipetskin alueilla. Loput lennokit ammuttiin alas Voronezhin, Brianskin, Orjolin ja Belgorodin alueiden yllä. Unkarin pääministeri Viktor Orban haluaa perustaa uuden ryhmän EU-parlamenttiin. Hän ilmoitti tänään, että hänen Fidesz-puolueensa muodostaa ryhmän yhdessä Itävallan vapauspuolue, FPÖn ja Tšekin keskustalaisen ANO-liikkeen kanssa. Puolueiden johtajat pitivät yhteisen tiedotustilaisuuden asiasta. Ryhmän muodostamiseen tarvitaan kuitenkin puolueita vielä neljästä muusta jäsenmaasta, sillä parlamenttiryhmässä pitää olla jäseniä vähintään neljäsosasta EU-jäsenvaltioita. Oikealle vai? Niin oikealle. Thank you.
Islantia vasemmalle. Käännytäs. Joo, vedät. Tossa on Tropiclandian toi pääsisäntänä tossa. Joo. Olet saanut määränpäähäsi kesäpolun vuoksi. Ai, onks ne edes auki tuu? Täällä on ne vähän auki. Kyllä tää pitäis olla auki. Siis tosi vähän auki. On tää auki. Mutta taitaa tuulla liikaa, et ihmiset ei tuu ennen. On se auki, on se auki. On se auki. Siellä on ihan. Mut ei kauhean paljon, siis muuta. Ei. Tämmönen vesipuisto. Joo. Ei tää kauhean suuri. Ei, on pieni. Parit liukumäet. Joo. Mitäs nyt? Pitääks katsoa se sun, missä sä asunut? Otaks ton vähäkseltä pois. Mä joudun sitä varmaan hetki etsimään, mitä tymättiin, mihin sinne mentiin. Mut mä luulen, että tosta, kun mä käännytty tänne, niin siitä vasemmalle. Satanut kiitti. Eli täältä pääsee Uumajaan. Mikä se on? Mikä se laiva firman nimi on? Vaasalain. Vaasalain. Tää on vähän niinku Naatolin satama. Niin, kyllä. Joo, tommosia. Joo. Niin ja kaikissa satamissa vähän tommosia kaikennäköisiä varastorakennuksia ja mistä sukee. Jos mä ajattelin, katsotaan missä on se matkustaja, missä on se terminaali, missä vaasalainen laiva lähtee. Se lähtee joka aamu. Niin. Se lähtee aamulla ja sitten illalla. Mun mielestä se lähtee toisen kerran illalla päähän. Tossa lukee terminaali. Tossa. Terminaali. Isossa kyltissä. Joo. Ja rahti tonne. Eli se on tonne vasemmalle. Henkilöliikenne. Vaasalain terminaali. Autot laivaan. Vaasalain terminaali. Niin se on täällä, jossa käydä katsomassa. Niin tuolla on missäkin. Kyllä mä tämän muistan. Mä oon joskus ollut. Täällä terminaalin tykön, mutta en muista. Sitten on niinpä laitaa, kun mä oon ollut täällä ihan suunnitteen. Niin silloin mä olin vielä niin pieni. Täällä on tämmönen Vaasan satama. Tuolla se terminaali. Tuolla. Sinne pääsee kävelenkin. Mitä? Sinne pääsee kävelenkin. Tänne terminaali. Siitä laivaan. Joo. Tossa menee auto tuonne ja tuonne haitan takaa. Tässä on semmoisia parkkipaikkoja, kun on mennyt ilman autoa, mutta tullut auton kanssa satamaan. Tai taksin kanssa satamaan. Ja... taksit on jättänyt. No ei nämä autot liittyy taksitulemiseen. Mä sanoin, että tässä on autoja sitä varten, että ihmiset on mennyt laivaan, mutta ette ne auton kanssa. Joo, tässä on vaasalainen terminaali. Ah. Mennäänkö nyt sitten keskustaan päin? Joo. No niin. Pieni terminaali.